Juoksevien rokkareiden kohtalon hetki on vihdoin koittanut. Edessä on yli 42 kilometrin tiukka puristus. Alun perin maraton haasteen otti vastaan 5 rokkaria, joista maaliviivalle tänään asettuu 3. Brightpoint Eero ja lentävät Hyyrysen veljekset eli Staminan Hyrde ja YUP:sta tuttu Jussi. No niin, riittää vaan. Niin tää pitää olla niinku silleen sojottaa eteenpäin. Niin kuin noin, niin, just tää. Onko se suorassa? Vitun laput vois olla jotenkin eri. Mikä mä oon? 1320. On sun ilmoittanut teppimies. Ja hei, täysrulla. Mun tarvii laittaa noihin nilkkoon tarpeeseen myös. Ne on niin karvan, ettei tästä tuu mitään. Me oli tässä niinku tämmönen eräänlainen lavastari jo päällä. Niin. Tässä on rintaliin. Näin niitä Joo, taas vielä lähtee vaseliinia perseestä. No te teitte sellaisen vedon, että jos Antti keskeyttää, niin hän joutuu luopumaan yhdestä suosikkikitarastaan. Niin Ei vaan ostan uuden kitaran hänelle. Ostat uuden kitaran Jussille. No miltä susta tällä hetkellä tuntuu, että joudut sä ostaa Jussille uuden kitaran? No ei jännitä yhtään ja olo on itse asiassa yllättävän hyvä. Luulen, että kitara jää ostamatta. Miten eilinen Apokalyptika keikka vaikutti sun valmistautumiseen? Sanotaan, että me jännitin sitä varmaan enemmän kuin tätä. Ja se niin kuin laukaisi sen stressin, mitä tässä nyt on tältä viikonlopulta kärsitty. Mites Jussi, eilen juoksit 10 kilometriä, miten se meni? No se meni ihan kohtuullisesti, että tietysti jonkin verran nyt painaa vähän jaloissa, mutta enpä selittele yhtään, että kyllä Lasse Virenkin veti Montrealissa vuonna 76 5 tonnia, voitti sen ja sitten vuorokauden päästä siitä sitten veti maratonia. No se kyllä nääntyi siinä ihan täysin, mutta lähdetään siltä pohjalta mennä. Voihan käydä näin, että Antti porskuttaa nuoruuden voimalla ja mä joudun ostamaan sitten kitaraa. Että... Me ymmärrän, että syy ei tarvitse ostaa mitään. Kyllähän minulle kelpaa kitara. No ei kun sanotaan, että kyllä se pitää olla tasapuolinen, että ei se siltä pohjalta. Vaseliinikäsi. Niin. Hei, jätkä kuvaa mun jumalaista miesvartaloa. Noin estottomasti ja härskisti. Katon nyt. Se menee eläinpornolle. Niin meneekin. Jos mä nyt vedän mun muhkeat bolssit tällä niin se... Kenkäpaskan. No. Eikö se friikin näköinen? Että se äijät hän ei periaatteessa tartti silleen, mutta jos se olisi tälleen, niin olisi se vähän hölö. Joo, ei tuossa ole vielä siinä vaiheessa ketään. Se alkaa koko 15 minuuttia. Mitkä sä uskot, että Antin luonteessa on sellaisia ominaisuuksia, mitkä auttaa sitä, vaikka kunto loppuisi, niin jatkaa maaliin asti? No, kai se on sen verran itsepäinen, että varmaan niin kuin tosiaan sanoin, niin varmaan staminaa löytyy sen verran, että ei se hommaa kesken jätä. Kyllä me tiedät, että ei se ole juurikaan sitä treenannut, että saa nähdä. Mutta kyllä me uskon, että se on sen verran kuitenkin aikaisemmin kuntoilua, että eiköhän se... Kyllä miltään vetäisi tuosta noin maratonia, että on niin kova jätkä. Nyt on 3 minuuttia lähtöön aikaa. 15 sekuntia. 5, 4, 3, 2, 1, lähtö! Uskallatko veikata yhtään parasta aikaa, jos ajatellaan, että Antti ja Jussi juoksee yhdessä ja sitten Eero vetää omaa työtään, niin mikä voisi olla semmoinen realistinen aika, missä heistä ensimmäisenä joku on täällä maalissa? Sanotaan, että jos tuommoista 6 minuutin kilometrivauhtia tai vähän yli pystyy esimerkiksi Eero juoksemaan tämän urakan läpi, että se on erinomainen suoritus. Eli noin 4,5 tunnin paikkeilla veikkaisin ehkä Eerolle. Antti vähän uhosi, että tämä on tämmöinen inhimillinen testi, että hän katsoo, että kuinka pystyy harjoittelematta juoksemaan maratonin ja se lupailee vähän tietysti loppumatkalle vaikeuksia. Mä veikkaan, että Antilla voisi olla semmoinen 4-45 tunnin välillä, niin jos siihen pääsee, niin erinomainen juttu. Että Jussihan on sitten asia erikseen, että hän on eilen juossut 10 ja varmasti selviää ihan hyvin, kun malttaa vaan juosta ton Antin tahdissa sen maratonin läpi.
TV:ssä ja radiossa samaan aikaan. Onko pitänyt yhtään tuota velipoikaa ruoskia eteenpäin? Ei oo, kun oikeastaan pitää toppuutella, että älä juokse niin kovaa, kun se vähän meinaa välillä niinku innostaa. Se on vähän semmonen niinku nuori vasikka, mikä on päästetty kesälaitumella juuri. Paljon tässä on muuten menty? Hetkinen, mitä me laskettiin, 16 tai 15 on jäljellä enää, jotain semmoista. Se on vähän. Jos jostain puhutaan, niin siitä pizzasta, mikä me syötään jälkeen. Niin. Me mietittiin, koska se pizzan tekijä on laittanut se jo sinne, laittanut uuniin se jo ja laittanut ne oluet sinne kylmään jääkaappiin. Ja se alkaa katselemaan kelloa jo ja vilkuilee sieltä luukusta sisään, että joko siellä alkaa rapsata se pizzan reuna. Siihen reuna rapsahtelee kuumineen. No, eli jos sama malli jatkuu loppuun asti, niin kuka se sitten lähtee kitarakaupoille? Joo, no eiköhän tässä. Kyllä meillä kitaroita sen verran tuolla on, että mä luulen, että ei tarvita nyt kauppaa ollenkaan. Yhdestä kitarasta kiinni. Tsemppiä! Kiitos. Maailman rauha! Kuinka paljon sua harmittaa, että tää jäi nyt lääkärin käskyn takia tällä kertaa tekemättä tää maraton? Ei siinä mielessä lääkärin käsky, mä olin perjantai semmosessa operaatiossa, mä en viitti kuvailla sitä ehkä tässä, mutta se oli ihan hyvä, että se käski, koska ei siinä olisi käynyt hyvin, jos mä olisin yrittänyt. Mutta katsotaan, mä maksoin toissapäivänä Eindhovenin maratonin maksun, että se on nyt niinku varma, eli ei tätähän jää. Koska se on se Hollannin maraton? 11, jos mä oikein muistan, lokakuuta. Koska sä luulet, että sä pääset takas treenaamaan? Ensi perjantaihin asti jatkuu lääkärin urheilukielto, et ensi lauantain toivottavasti. Ilkka, mahtavaa, mikä fiilis? Ihan hyvä, kiitos. Ilja tulosi ihan pian maaliin. Tosi loistavasti juoksee. Tässä sulle ensin mitään. Oot tehnyt miehen työn treenaamalla meidän rokkareita. Meidän kepeä sunnuntai-lenkki. Siis vähän lopussa kiristää, niin oli ihan mukava. Loistavaa. Juoksitko itseksesi vai oliko sulla kavereita, kenen kanssa juosta matkaan tai jakaa matkaan? Oli kyllä muutama oikein hyvä kirittäjä sitten. Tyyppi teki miehen työn. Anna mä laitan. No. Sattuuko? Sattuu. Mihin sattuu? Polviin, nivusiin erityisesti. Nivuset on ollut tosi paha reisiin. Eli pää olisi kestänyt, mutta kroppa vähän haraa vastaan. Kroppa haraa vastaan aika kovaa. No mut hei, sä oot maalissa. Sä teit sen. Miltä tuntuu? No siis, mä en osannut olettaa, että se olisi ollut. Tai siis totta kai mä osasin olettaa, että se on raskas, mutta että se on niin raskas, koska mä oon kuitenkin suht hyvä kuntoinen nuori mies, mutta aika heavy pala. Onneksi olkoon. Otti aika saataan kovalle kyllä, siis tuo viimeinen 10. Nivuset ihan jotenkin. Upea suoritus. Tosi hyvä. Aika jees joo. Harmi ettei mennyt alle 4, mutta seuraavalla. Jossain kohtaa sitä rupesi puntaroimaan, ettei vittu kun mä hylkään kaikki edes yritykset juosta maaliin asti, että en mä pysty. Tuntuu liian pahalta, mutta sitten pienellä puristuksella vaan. Mutta jatketaan palkintojen jakoa nyt puolimaraton kilpailun palkinnoilla. Miehet 21,1 kilometriä. Palkintojen jakoon pyydämme Saarijärven pullistuksen edustajat Tuomas Lunttila ja Timo Lunttila sekä Harri Paukkeri. Olette tehneet miehen työn. Loistavaa. Tää raata. Menikö kaikki suunnitelmien mukaan? Meni tosi hyvin. Tuossa oli jossain kohti tuli vähän pientä kramppia jalkoihin, mutta muuten meni ihan miehekkäästi ja niin kuin suunniteltu oli. Eli voisi sanoa, että ihmiskoe onnistui. Joo, sanotaan niin, että toiset treenaa ja toiset suoriutuu. Oot sä yllättynyt tästä, että tänne asti selvisi? No en oo kyllä, kun ei se keskeytys ei ollut mikään vaihtoehto. Että kyllä näin oli alkuperäinen suunnitelma, siinä pysyttiin. Ootko ylpeä pikkuveljestä? Olen ilman muuta. Kyllä se aikamoinen suoritus oli häneltä, mutta näin se piti mennäkin. Jäikö tää tähän? Juokset sä vielä maratonin? Sanoin nyt niin, että teen vähemmän lupauksia tulevaisuudessa. Tai teen enemmän harkiten. Onneksi olkoon.